niin, että tässä on Aaskosta 14 ja ensimmäinen kirjain, erittäin tunnettu teleoperaattori ja perässä sana testi. Jaa, tämä on kyllä nyt paha, mutta sanotaanko tämmönen, että piilukirves? Anneli. Juu, eli pikaiset pikku yhtälöt tein tuossa ja sain vastaukseksi DNA-testi. Missä? Joko se meni? Joo, meni jo. Kauheeta. Se oli hapea kierto. Arvaappa kuule mitä. No. Täällä on taas Anneli tiennyt oikein vastauksen. Hyvä Anneli. Anneli, Tosi hyvä Anneli. mahtava. Sinä meet aina teräväpää edellä näihin Annelina. Kunhan ei joku selkää puukata. Ja nyt te kuulkaa, täällä on Anneli johdossa, eli pojat vähän kirikkääli sieltä. Kyllä täältä vielä päälle tullaan. Hyvä. Anneli, sitten on sinun vuoro seuraavaksi. Joo. Eli noin. Ja sitten mulla on ääninauha. Joo, eli tää sama alkaa S:llä ja se on 6-kirjaiminen. Ja tää on jotain, mitä jokainen meistä väittää olevansa, mutta ei sitä oikeasti ole. Noniin. Lalli. Tämä on helppo. Syytön. Missä? Syytön. Kuule Anneli. Jee, taisin saada täydet pisteet. Kuule niin, että ei rahaa tällä kertaa. Eli Sinkku. ja ilman Elostuppa nyt vähän siellä. Näet, että mä olen aivan raivoissani. No niin, Elvata. Anneli, ei mitään hätää, nimittäin oot kuitenkin voittanut tällä kertaa. Hyvä Anneli. Yksivoimainen voitto oli. Anneli.